vähän tekee vähän kävelytiin. Yeah! Mä olin löytänyt mun paikkani. Mä nautin siitä, että kaikki on siinä lähellä ja helposti. Mä olin ollut matkan päällä jo melko pitkään ja yhtään hengähdystaukoa isompaa ei ollut tuossa oikein parin viikon sisällä. Mä pystyn nyt asettumaan hetkeksi tähän. Nää koirat oli ihan parhaita, ne tuli joka kerta kun mä olin syömässä ja aina tuli siihen viereen paijateltavaksi ja ne kyllä nauttii. My dogs. Mä menin syömään uuteen paikkaan, se näytti tosi kivalta ja se nimi on Laughing Buddha. Ja Hessen Slurgrit kakkoseksi tässä vaiheessa, kun 2 euroa maksaa tämmönen ateria ja kaljapelä sen lisäksi. Ruoka täällä oli ihan tajuttoman halpaa ja hyvää. Brändillä. Viikon ajan mä en ollut tehnyt oikeastaan mitään muuta kuin syönyt ja nukkunut ja juonut kaljaa. Nyt sitä vaihdetaan sitten majapaikkaan. Mä en oikein osannut tehdä mitään muuta. Mutta sitten viikon jälkeen mä sanoin, että nyt mulle riitti. Mä katsoin, niin oli myös majoja täällä. Place to be. Niin mähän vaihoin sitten tähän paikkaan ja se oli kyllä tosi hyvä päätös. Mäkö tuli justin tämmöseen aivan ihanan bambukylään. Täällä seuraavat päivät tosissaan, otin 3 päivää nyt, tämä maksoi 500 rupiita, eli 100 rupiita enemmän mitä edellinen paikka, mutta tää on itsessään tämmönen hauskemman oloinen mesta, niin minä nyt ajattelin, että minä tuntelen. Tämä tässä on minun terassi. Oikein hieno terassi, mahtava, ja tältä näyttää bungalovi sisältä. Elikkäs, tässä on makuupaikka. Oikein mukava 2 hengen peti, jossa on hyttysverkko. Hyttysverkko on erittäin hyvä olla, koska silloin ei tarvitse kärsiä hyttysistä. Muutenhan ne saattaa pistää. Sitten täällä on pesuhuone. Täällä on oikein hieno peili ja kaikki lavuaari. Tässä on suihku. Ja tässä on WC. Ja tämä on ensimmäinen paikka, missä on oikeasti paskapaperia myös, joten propsit siitä. Mitä muuta? No tässä on elektroniikkapiste. Oikein hieno. Ja siinäpä se suurin piirtein oli sitten. Miksi tämmönen mesta? Tämä maksoi enemmän kuin edellinen mesta. Ja täällä ei ole wifiä. Ylipäätänsä tämä paikka on paljon tämmönen niinku semmonen, mitä meikä hakee ehkä enemmän täältä. Tää on oikein kiva. Sitten on niin rauhassa paikka, että mä koitin jopa meditoida äsken. Tämä tässä on koirien alueella. Tämä on siistiä. Mä tulin nyt tämmöiseen mestaan, jossa niin kuin ei ole periaatteessa hirveästi mahdollisuuksia mihinkään elektroniikkaan. Yksi töpselipaikka, ei wifiä. Bungalovi. Tämä on ehkä just se, mitä mä kaipasin tässä vaiheessa. Löytyy yhtäkkiä lattialta tuommoinen vaan paske, ne piti tappas. Ihmeellisiä nämä ötökät. Ja kun tuommoinen yöllä hyppää vaan suoraan naamu. Siihen helkkää kutimaa oikein, minne suuhun. Tällä Intiassa eläimet saa olla eläiminä ihan missä haluaa ja näin. Niin kuin me ihmisetkin. Hehehe. Koitin käydä just ostamassa kitaraa tuosta paikalliselta kauppialta. Se viimeksi sanoi, että 3 500 rupiita, mutta minähän sanoin silloin, että haistahan pitkä paska. Kitaras on ollut semmonen pikkunen kätevä ja soi tosi nätisti, kävi justiin testaa sitä. Ja mä ajattelin, että tarjon siitä 1 500 rupiita, eli noin 20 euroa suurin piirtein.
nehän alkoi, että ei, että 3 tonnia. Minä maksan sitä 20, jos maksaa, enkä muuten maksa, niin sitten kun sen tuu vastaan, sitten minä, mutta ei, sori, että nyt lähti asiakas tiehensä, kun ei kauppoja synny. Ja ilta alkaa hämärtyä tässä näin, ja tuota, tämä uusi mesto, missä on, niin tuota, tämä on tehnyt kyllä tosi hyvää meikälle. Tänään kävin itse asiassa lenkillä ja tuota, uimassa ensimmäistä kertaa. Aivan mahtavaa homma. Tulen käymään kyllä uudestaankin uimassa varmasti. Lisko. Olipa kerrassaan mainio ilta kaikin puolin. Tapasin paljon uusia tyyppejä. Siinä oli semmoinen iso porukka tyyppejä ja kaikki oli vähän sieltä sun täältä. Niin sitten tuota, minähän menin siihen, että saako liittyä seuraan. Ja tuota, siistiä. Tätä meikä varmaan matkailut on hakenutkin loppuunsa. Että tuota, näkee ihmisiä ympäri maailmaa tullut tänne matkailemaan. Something. Welcome to Narnia.